No moi. Yritetään uudestaan. Jos me nyt pysyttäisiin vähän kauemmin hengissä, edes 2 yötä, se voisi olla kiva. En mene lupaamaan mitään kuitenkaan. Katsotaan. Mitä veikkaatte? Montako päivää mä pysyn hengissä? Joo, toi me on nähty jo toi jäpä. Tuolla on ensimmäisenä heti klinttiä. Loistavaa. Meillä on hyvä paikka tässä tällä kertaa. Mitä mä poimikkaan noita? Siemeniäkin ja kaikkea. Ruohoa. Kukkasia ja... En mä saakaan vielä tuota. Mitä mä tarvin siihen? Tuohon. Mulla on kaikki jo. Hyvä. Loistavaa. Meillä selvästi menee nyt paremmin tällä kertaa. Vähän kentää on kärryillä. Paitsi että hetkinen. Palaan hetken kuluttua. Noin. Piti vain tarkistaa, että mulla on nauhoitusasiat kunnossa. Mä huomasin, että siinä mun ensimmäisessä videossa ei ollut tuota hiiren kursoria näkyvissä ollenkaan. Ja nyt pitäisi olla. En tiedä onko, mutta katsotaan. Niin, montako päivää te veikkaatte, että mä pysyn hengissä? Ihanasti juoksee toi pupu. Mulla oli ennen pupuja, täkkaneja. Tämä oli iso puu. Kesti kauan hakat. Mua ei silleen, mitähän mä olin, ehkä jotain 8-vuotias tai vastaavaa. Niin mulla oli synttärit ja mun veli tuli mun luokse sitten ja sillä oli mulle lahja. Se oli kani. Mun vanhemmat ei ollut antaneet sille lupaa ostaa mulle semmoista, mutta niinhän se mulle sitten jäi ja siitä tuli Ines. Se oli ihana kani, se osas uhmata vetovoimaa, maan painovoimaa. Mikä hitto tää on? Iso kalkkuna. Se esimerkiksi, kun mä makasin sohvalla vaikka, niin se tuli siihen sohvalle silleen viereen makaamaan. Silleen, että sen pää oli pelkästään sohvalla ja kaikki muu niinku roikku sohvan yläpuolella, tänne ulkopuolella, mutta se ei tippunut kuitenkaan. Se oli ihmetyyppi. On myös toinen kani, mutta se oli ujompi. Sen nimi oli Bruno. Mä oon maailman huonoin keksimään nimiä. Se oli ruskea, niin sen nimi oli sitten Bruno. Tuolla on flinttiä, mä tarvin sitä vissiin. Kyllä hakeessa. Te olitte antanut mulle vinkkejä, kiitos niistä. Mä tiedän, että porkkanaa voi kokata ja... Mitäs kaikkea voikaan tehdä? En mä enää muista niitä. Sori, mä oon ihan surkee muistamaan asioita. Voi voi. Onks mulla välineet jo... On. Eihän tuo. Mitenkäs mä otan se hakun käyttö? Tuolta varmaan tuolta alhaalta vaan. On tulossa pimeä. Jostain silti yritetään löytää hyvä paikka. Porkkana. Kuinkahan pitkään meidän pitäisi mennä? Missä olisi hyvä paikka? Mä haluan johonkin, missä on vähän... No ollaan nyt tässä, mua rupeen mitään pelottamaan. Mä oon vähän nynny. Tää ei ollut kyllä mikään hirveen hyvä paikka, mutta... Lintu tuli sitten. Kiitos siemenistä. Ei ne palaa. Oi ei. No ihan kiva. Saanko mä ne... Noin, kiitos. Mitäs me poltetaan? Noin, tommonen. Voidaanko me tehdä jotain järkevää? Soittu. Ei me oikein kyllä voida. Kokataan noita siemeniä. Eikös mulla ollut marjoja?
kokataan niitäkin. Mä en tiedä minkälaisia on paistetut marjat kylläkään, mutta paistetaan niitä nyt sitten tässä yötä viettäessä. Isoja lintuja, ihmeellisiä. Noin syödään vähän. Kyllä nälkä. Tässä on tommonen ihme lintu. En mä oikein pysty tekemään niille mitään. Vähän pelottaa, että mä en vieläkään tiedä, että mitä täällä niinku on semmosia asioita, mitä mun pitää varoa täällä yöaikaa. Ei, mun siemenet. Ja niinku miten kauaksi mä tohdin mennä tuosta jutusta. Mä en sitä tiedä. Musta tuntuu, että meidän olisi turvallisempaa olla siinä ihan vieressä, mutta käydään vähän kattoo. Hakataan toi. Kohta toi kello on tuolla ihan pimeässä kohtaa, niin mitähän mä voin tehdä kävyillä? Voinko mä istuttaa puita? Anna siemen. Kiitos. Tuosta sammuu kohta nuotio. Heitetään siihen lisää. Mitä täällä tapahtuu? Fireflies. En mä tohdi mennä sinne. Mitäs me voitais tehdä sillä aikaa? Kaikki on niinku paistettu. Kirvesmuu on ihan justiin hajalla. Tehdään uusi. Noin. Voinko mä tuon laittaa? Ei kun noin on arbor-paikkoja. Okei. Soihtu. Mitä mä tarvin näihin? Kultaa, kiviä. Mitä tää on? Heinää. Okei. Me katsotaan, jos me nyt seuraavana päivänä en mä tohdi kyllä mennä tuosta kaupungista. Varmaan melkein kuolin tuossa veikkaan. Onko mitään, mitä mä voisin syödä noin? Mitä tällä voi tehdä? Tuhkaa. Mielenkiintoista. Linttiä. Täällä on niinku kaikenlaista. Kui. Mä aina säikähdän tuota saving-juttua. Okei. Noin. Mä en oikein osaa käyttää tuota juttua. Ei se mitään. Ihan hyvä. Ainakin ollaan vielä hengissä. Ei täällä ollut mitään. Puuta. No hakataan. Noin. Nyt mulla on kyllä tarpeeksi puuta. Kiviä olisi kiva löytää. Mistähän niitä löytyisi? Vieläkään täältä. Tulikärpäsiä on hirveästi. No tuossa on tuota ruohoa. Sitähän mä tarvin siihen johonkin juttuun. No niin, nyt pois lintu. Hienosti toi apua. Mä aina unohdan, että tuolla välilyönnilläkin voi tehdä ton jutun. Niin hienosti toi laittaa ton kirveen maahan silloin, kun se tekee jotain ihmeellistäni. Tuolla on taas niitä luita. Moi. Voi mitään niin noin porkkana. Kivi. Tuo kannattaa ilman muuta poimia, vaikka muunkin niitä ihan älyttömästi jo. Niin. Ei se mitään. Eiköhän niille jotain käyttöä. Eli tuolla. Noin, ja nyt hakataan. Oi! Mitre. Mä luulin, että se oli tuota kultaa, mutta ei. Mitreähän se. Mitä se sitten onkaan? Porkkana. Me tarvitaan lisää kiviä. Onko tässä jotain semmoista, että kivet on jollain tietyllä alueella tai vastaavaa? Mä en tiedä. Kiitos.
Hui. Ai täällä voi sataakin. Okei. No niin. No, otas nyt se. Noin, hyvä. Tästä menee tie tänne, joten mennään sinne. Tää vissiin juoksee tiellä nopeammin, se on aika kätevä juttu. Paitsi jos täällä on tämmösiä U-käännösjuttuja. Aika hienon kuulosta tuo sade. Just semmonen ihana kesäsade, mitä on aina lämpimällä ilmalla tulee yhtäkkiä semmonen hirveän kova sade. Ihan semmonen selkeästi. Lisää flinttiä. Me otetaan lisää ruohoakin. Tosi vähän kiviä mulla täällä. No varmaan menee ihan täysin väärään paikkaan, mutta ei se mitään. No niin. Hei, tuolla on taas tommonen piton kalkkuna. Go for the ice. Ihana. Ihana toi ääni. Oi vitsi. Aivan mahtava. Elikkä. Kaikki tommosia niinku friikkejä noi olennot. Mennään tänne päin. Täällä me ei ole vielä oltu. Mehiläispesä ei näytä kivoilta. Kierretään mehiläispesät kaukaa. Tiedän, että tulee pimeä. Mutta mä haluaisin löytää jonkun paikan, missä olisi kiva olla yötä. Hei, tossa on taas tommonen. Siihen me ei mennä kyllä tällä kertaa. Herääköhän toi skeletoni yöllä henkiin? Mun tuurilla herää. Ei niinku pätkääkää kiviä täällä. Marjoja on ja kaikkea, mutta ei kiviä. Kauankohan täällä tohtii olla? Onko se silleen, että se on toi aika? Tai siis toi krässyyt. Kyllä, kiitos. Mulla on tommonen hieno ruohohame. Niin, että onkohan se silleen, että kun toi kello menee ihan pimeäksi, niin silloin kannattaa olla. En mä tiedä. Jos me nyt jäädään tähän yöksi, koska no ei mekyä jää. Hei! Me jäädään tähän yöksi. Todellakin. Mikä paikka tää on? Mikä jätkä sä oot? En pysty kantamaan lisää. Käydään paistaa juttuja. Paistaa lisää juttuja. Tää on mielenkiintoisen näköinen paikka. Toivottavasti täällä ei herää mitään monstereita henkiin yöllä. Mikä ihme sä oot? Okei. Nää voi joko kuulostaa tosi hyviltä, tai sitten nää voi kuulostaa tosi vaaralliselta. Että mä en tiedä, oliko tää fiksu temppu olla täällä yötä, mutta okei. Ansa. Kyllä me rakennetaan sen. Ei, täällä oli se jossain se. Mä muistan, että täällä oli se tuolla.